Yo, nyt joku saa luvan kertoo, mitä te tuutte tänne penkoon. Ettehän te mitään mainosta kuvaa, vaan tongitte mun kamo ilman lupaa. Mä en tiedä mitä tapahtuu. Sun kirjoituksesi vaan sattuu vahingossa silmiemme eteen. Mut me tästä lähettekin menee. Yo, ei tästä niin vaan selvitäkään. Ei mantelilta varasteta reseptiäkään. Ja kun niitä edes tutkimaan aletaan, niin tekone ja valvonta kameraan. Ei meitä kiinnosta sun resepti. Ennemmin syömä tee se setti. Pahaa ja huono kun sun suunnitelma. Vallottamaan ilma. Ei biopata joulupöytään. Maku on hirveä ja hajukin löykkää. Pelkät kuoret on melko köyhää. Ei biopata joulupöytään. Maku on hirveä ja hajukin löykkää. Joo, mitä ne kakarat nyt oikein horisee? Padat käy kuumana, kattilat porisee. Näillä safkoilla maailma muuttuu ja biopata kohta joka joulupöytä kuuluu. Jälkäriksi on varma kiisseli, joho sä oot sekoittanut dieseliä. Ja yksi juttu ei mun järkeen käy, sun roskis on korttuu perunaa No täys. siis, tää on uutta superfoodi, makuun kuudi. Teille vaan piiras huudi, joten turha teidän tähän puuttua. Tai reseptin saloihin on juuttua. Mut kun sä näet tämän itsekin, sä jätät tähän sittenkin. Parannetta vaakun jäte asti täytät kun et käytä reseptiis perunaa. Ei biopata joulupöytään, maku on hirveä ja hajukin löykkää. Pelkät kuoret on melko köyhää. No mut, löytyi selitystä. Ei oo esitystä. Mulla on semi-yskä, ihane ateria. Ei biopata joulupöytään, maku on hirveä ja hajukin löykkää. Te ootte oikeassa. Mä en osaa tehdä mitään.